Ja jostain ala-asteelta lähtien, mutta ehkä lukiossa vasta niin kuin rohkaistui oikeasti esiintymään ehkä vähän enemmän, vaikka tosi vähän on koskaan esiintynyt. Mulle esiintyminen on semmoinen ihan älyttömän jännittävä asia. Esimerkiksi kun mun sisko pyysi mua sen häihin laulamaan, niin mä jännitin sitä puoli vuotta etukäteen. No nyt vaan jännittää ihan yli paljon. Saa nähdä miten käy. Moi! Tuli aika paha. Mä olin jumalan kautta, se meni korkealta. Ja toinen kysymys on vaan se sitten, että miltä soundaa. Siis onko ehkä alemmas, vähän matalemmassa rekisterissä täyteläisempi soundi. Mutta se tosi hieno ja persoonallinen. Mike, hän on loistava. No en mä muuta sitä sanonutkaan. Loistava, yes. Kosketti oli niinku puhutteleva. Sä oot loistava, näytät hyvältä, kuulostat vielä paremmalta. Jos mahdollista. Tarvitsen sut mun tiimiin. Onko sulla ihan oikeesti niin tommonen äänen? No on. Onko se ihan oikeesti? Tämmönen se on. Onko? Yes! Mä harmittaa, että mä en painanut. Onko sä tehnyt keikkoja? En. Oi. Tai siis todella vähän esiintynyt. Oi, sitten nyt harmittaa kyllä. Sä tulet voittaa tän kisan. Ihan mieletön. Siis sun vibra ja se kaikki herkkyys, mikä siinä on, niin... Sä oot ihan mieletön. Nyt sä oot sellaisessa tilanteessa, että sun pitää meistä jompikumpi valita, että kumman joukkueeseen sä haluat lähteä. Niin kumman joukkueessa lähdet tätä kisaa voittaa, sitä me puhuttiin. Tää on tosi vaikeaa, koska te olitte ne kaksi, ketä mä ehkä olisin just halunnut. Sä oot niin vahva, että mä toivoisin, että sä tulisit mun joukkueeseen. Samoin. Mä valitsen Laurin. Lauri on vauhdissa tänä iltana. Ja niin pitää. Ihanaa. Mahtavaa, hei. Nyt löytyi tähti. Nelli kyllä laitti kyynelkanavat auki tai avasi ne. Omaperäinen, persoonallinen, hyvä vibraatto. Siellä sellaista hyvää herkkyyttä, mikä vahvistuu vaan kun kisa etenee. Oi onnea.